Nyt siinä mielessä mielenkiintoinen juttu, että meillä on täällä kaksi suomalaista huippu-urheilijaa, jotka ovat tietyllä tavalla tällä vuosituhannella ja viime vuosina tehneet vielä kovaa kansainvälistä tulosta. Ja siinä mielessä erittäin mielenkiintoista kysyä näistä asioista, koska mä uskon, että täällä on paljon nuoria huippu-urheilijoita, jotka pystyy monessa asioissa samaistumaan ja ottamaan oppia niistä asioista, mitä te näille nuorille kerrotte. Ja ehkä sellainen ensimmäinen kova kysymys voi olla se, että Laura, mitä kuuluu tänään? Kovan pisti. No, siis tosi hyvää kyllä kuuluu, kiitos vaan. Lopettamispäätöksestä on 2 vuotta ja sen jälkeen aika paljon on saanut kiva kyllä niin olla urheilussa edelleen mukana. Että itse asiassa mulle semmoinen hyvä sellainen pehmeä lasku siitä kisaurasta oli, että mä tein sitten vuoden aika täysillä näytöksiä. Eli meillä on erilaisia näytöksiä, tulee kutsuja ikään kuin sun merittien perusteella, niin niitä mä sitten päätin, että mä teen seuraavan kauden sen verran, kun niitä tuli. Ja siitä tykkäsin ja sitten pikkuhiljaa tuntui, että ne alkoi jäämään. Niin sitten on keskittynyt opiskeluun, että aloin yliopistossa opiskelemarkkinointia ja sitten itse asiassa aloitin yhteen mun oman ihanan managerin Erkki Alajan urheilumanagerointikurssilla, että sekin voi olla semmoinen, mitä ehkä joskus tulee tekemään, miksei. Ja sitten kaiken näköistä sportin parissa jatketaan luisteluleirejä lapsille, tosi paljon tykännyt ja sitten olen saanut selostella Ylellä, mutta en ollut sillä pitänytkin pysyä lajin parissa ja tosi paljon siis tykkään edelleen. Mä tunnen paljon selostelijoita sieltä piireistä, niin tykkään kokoisella kisoja sillä lailla, että ei näistä piireistä mihinkään pääse, mutta se on ihan hyvä vaan, että tuntuu, että haluaa kyllä olla. Että kyllä se urheilu on se, mihin on aina ollut se intohimo, niin tuntuu, että ei sitä löydy muualta, ainakin mulla. Että totta kai on erilaisia tapoja sitten suunnata uria, mutta musta ainakin tuntuu, että se intohimo on edelleen seuraava. Kiitos ja Tommi Tuore, kuuluisi. Kiitos, joo, mä oon kanssa näytöksiä vähän. Tarvitsi Kyllä. Mutta joo. Lopetin päätöstän tuli, oli synty oikeastaan tuo niinku helmi-maaliskuun ujakoilla. Kyllä se oli niin rankkaa jo siinä tilanteessa, että oli jo pieni ihme päästä sieltä kentälle, kun oli tosiaan se, että 2013 EM-hallien jälkeen leikattiin vasen polvi ja sitten elokuussa leikattiin selkä ja siinä valitettavasti ei kyllä sen verran vielä sitten kuitenkin joutui antaa tasotusta, että se oli aika kova touhua ja näin, mutta sinänsä niin kuuntelin Laurin juttuja siinä, että on paljon keskustelua näistä tekemisissä ja muuta, niin ei ole semmoista katkeroitumista tapahtunut, eikä missään nimessä mullakaan. Että se oli tärkeää, että sen sieltä omilla ehdoilla, että nyt on hyvä sauma opettaa. Nyt on hyvä hetki jättää niin pitkät jäähyväiset ja niin alkaa siirtyä muille urille. Ja nyt on sitten tässä näin niin ollut kaiken maailman mukavia juhlallisuuksia urheilun tiimoilta, mutta sitten myös tämä syyskuu on ollut mun elämässä viimeiset 15 vuotta semmoinen niin henkselin poikki kädet niskan tappuun, niin nyt se ei todellakaan ole ollut sitä. Että silleen erilainen kokemus nytkin tässä käynnissä, että ihan mieltä kiire. Toisaalta se kiire on positiivinen asia, että ei jäi niin sitten liikaa miettimään, koska kyllä fakta on se, että kun 25 vuotta tein jotain asiaa, missä oli ihan voin rehellisesti vaatimattoman suomalaisessa on, että oli ihan helvetin hyvä, niin kyllähän se semmoinen tyhjien täyttäminen, niin se voi pistää mietityttää ja varmasti urheilijoillakin se mietityttää näin, mutta olen sanonut myös niin kuin kannustavia viestejä, joskaan en ole vielä niitä tarvinnut, mutta vain urheilijoille tiedoksi, että tämä apua myös saa. Ja sitä on tarjolla, että ei pidä niin jäädä sitten yksin murehtiin niitä asioita näin. Sitten mulla on haastoi opiskelu siinä välissä, esikoinen tulee tässä näin pari viikon päästä ja sen kanssa sitten sinne sohlataan, haetaan uudet kuviot kyytiin mukaan ja vuoden vaihteessa sitten myös opiskelu sitten loppuun suorittaminen, taikka no, mä ajattelin, että kandi on ihan hyvä meininki ja sitten siitä siirtyä duuniin. Ja ajattelin olla myös urheilupaikassa Kuortanella valmennustutkinto VATTI. Olisi
on mukava suorittaa ja näin. Mutta urheilu on ollut iso osa elämää ja tärkeä osa siinä. Sitä pääsee se, että pilkuistaa vai miten se menee. Hienoa. Selkeästi olette niin kuin, kuitenkin sillä tavalla asioiden kanssa sinut, että se on niin kuin hieno kuulla tietoa, että tavallaan ehjänä ja vahvana itsenänne. Ja kuitenkin sitten, kun halutaan vähän taustoja kaivaa, tässä tietysti Lassaltakin äsken kysyttiin asioita, mitä oli 60-luvulla ja ennen kuin hän nousi huippu-urheilijaksi, niin mäkin haluan pikkasen siitä sillä tavalla, että pikkusen avattaa sitä, että minkälainen, miten tulitte urheilun pariin, minkälaiset, missä vaiheessa rupesi tuntumaan, että se urheilu on teidän juttu. Laura, no joo, onneksi näin jo ennenkin vastannut, niin en lähde ihan hakua munneksi, mutta siis siskon perässä mä aikoinaan lähdin ihan luistelukouluun ja siinä sitten lähti. Ja oikeastaan kyllä siellä semmoisia selkeitä muutamia virstanpylväitä on, että sanotaan, että meillä kuitenkin 5-vuotiaana nousee jo niinku, mä menin vajaa 4-vuotiaana luistelukouluun, olin siellä vuoden ja sitten meni jo seuraaviin ryhmiin, että meillä aika nopeasti kasvaa ne ihan ne harjoittelumäärätkin, mutta sitten sanotaan, että ikinä ei ollut muuta kuin urheiluharrastusta, että sillä ei voi sanoa, no meillä niinku luistelussa onneksi se oheistreeni on tosi monipuolista, että sitten on ihan laidasta laitaan kaikkea ja mä olin kyllä lapsena tosi semmoinen liikkuva ja menevä, ehkä semmoinen poikatyttö, että en ehkä ihan niin semmoinen stereotyyppinen taitoluistelija, että mulle ne puhut ja muut ei ollut niin tärkeää kuin se itse tekeminen, mutta just, että tosi paljon tuli itsekin liikuttua vapaa-ajalla ja näin. Ja sitten 10-vuotiaana valittiin tämmöisen liiton palvelusryhmään, se nimi on projekti 2000-ryhmä ja nykyään tämmöinen talenttiryhmä. Eli siinä vaiheessa tuli ensimmäisiä semmoisia, että hei, että voisikohan tässä tullakin jotain. Että sanotaan, että mun kisaura ei kyllä silloin 6-vuotiaana, kun sen aloitin, niin alkanut mitenkään hirveän niin ihmeellisesti, että mä olin aina vika varmaan koko ensimmäisen kauden niissä kisoissa, että siinä sitten pikkuhiljaa nousi semmoinen näyttämisen halu ja tosiaan sitten siihen talenttiryhmään kun pääsin, niin sitten alkoi tulla aika nopeasti kehitystä, että siinäkin just kun Lasse puhui tuosta niin kilpailemisesta, niin mulla ainakin on aina se, että ne treenikaverit, kenen kanssa mä oon treenannut, niin niiden kanssa on hirveä kilpailuvietti, ja säkin sanoit, että sulla on ihan armoton kilpailuvietti, niin siinä just. Ja aina sitten huomasin, että tällainen leireillä, kun tultiin, niin niitä oli muutaman kerran vuodessa, niin aina joku oli oppinut joku, niin ei hittänyt, nyt mäkin opettelen. Ja sitten niin hirveä rypäs oli oppinut vaikka sen seuraavan jutun seuraavana, ja sillaiset meni sen niin kuin nuoruuden kehitys. Ja sitten mä olin vajaa 15, kun mut valittiin maajoukkueeseen, että siitä sitten alkoi, voisi sanoa, että semmoinen viimeistään semmoinen tavoitteellinen treenaus. Ja sitten mä voin sanoa, että yksään vierestä kyllä mulla oli lukio. Että menin Mäkelätin teurin lukioon, Seppokin siellä apulla istunut, niin siellä sitten tapahtui joku semmoinen, että mulle se oli aika tärkeää, että mun niinku vähän semmoinen identiteetti oikein muuttui, että hei, et nyt mä oon urheilija. Että siellä viimeistä oli semmoinen, että okei, että hei, mä voin tehdä tätä tavoitteellisesti sillä, että pystyn niinku laittamaan tämän ihan oikeasti prioriteetti ykköseksi. Näki muita urheilijoita ja sai siellä paljon vertaistukea ja näin, niin mun mielestä mulle niinku se urheilu lukio-osuus oli semmoinen, missä oikeastaan tulikin sit se ihan viimeinen niin kuin kehitys, mikä meidänkin tarvitaan. Että se opit ihan viimeiset kolmoishypyt ja semmoinen viimeinen niin kuin askel, niin mulle ainakin se lukioaika oli semmoista, että jotenkin kasvoi siihen, niin kuin, että mä en ole enää opiskelija ja mä harrastan luistelua, vaan oikeasti kasvoi ja nyt mä oon huippu-urheilija ja pistän kaiken peliin. Ja sen jälkeen sitten tulikin vähän niin kuin vaihdoin sitten naisten sarjaa, niin tuli aika nopeastikin sitten arvokisoissa menestystä. Että
Hämmästyttävän nopeasti, mutta käydään tämä tausta Tommin kanssa läpi vähän sieltä. Kerro vähän tämmöisistä vaiheista, mitä sulla oli jäänyt mieleen tärkeinä päätöksinä tai tapahtumina siellä. Vaarallisia kysymyksiä hitaali hämäläistä, mä voin tuolla kaivaa niitä niin tuolta syvältä. Mä menin ensimmäisen kerran yleisurheilukilpailuihin 9-vuotiaana, mä tein heti seuraennätyksen korkeusryssää, olisiko ollut kuilalta, niin on kuitenkin niitä säilyt. Saako aika huono lähtökohtaisesti. Mä pärjäsin aina hyvin yleisurheilussa, sitten mulla oli siinä jääkiekko ja jalkapallo mukana. Sitten kun mulla alkoi niin kovan kasvun vaihe nuorempana, että tuli 15 senttiä vuodessa ja näin, niin tuli kaksi vasenta jalkaa ja yleisurheilussa oli vähän ongelmia. Mulla meni ensimmäisen kerran tatareissa 13-vuotiaana johtui siitä kasvusta toki. Mutta se ei niinku vaan kulkenut, että sitten kun mä 9-vuotiaana voitin jo FJG-t ja muuta vastaavaa pituusytyssä ja näin, niin sitten mä olin kuitenkin niinku 13-14-vuotiaana niin nipinapin päässä finaaliin. Mutta sitten mulla oli siinä kuitenkin se jalkapallo koko ajan. Mä pärjäsin sitten siellä joukkueella, jossa siellä on annettu 10 muutakin yksilöistä kentällä, kenenkä taakse pystyi sitten piiloutumaan, jos siellä ei enää toiminut. Ja se oli siinä niin simppeliä hommaa. Niin mulla oli onneksi se, että kyllä se yleisurheilu oli sitten käyty aika nopeasti loppuun. Hyvin liikunnallinen. Mä aina joka paikkaan tuli jalkasi, juoksi, jos muut meni pyörällä, minä juoksi. Ja kotonakin aina niin sitä, että kuinka monen teko kerroksia mä pääsin ennen kuin ulko-opin apsahtaakin juokseen portailla, kun meillä oli hissi ja muuta vasta. Asuttiin ylemmässä kerroksessa ja näin. Mutta niin kuin ihan vaan se liikunnallisuus oli niin ylitse vuotavaa. Kentällä pelattiin niin kauan kiekkoa, kunnes kun talomies tuli ajan pois ja valtsaan tai muuta vastaavaa. Että se oli vaan semmoista, että mä edistän urheilijan elämää. Että mä menin ensimmäisen kerran putisreeneihin 5-vuotiaana, niin isäukko sanoi, että sitten kun sä menet sinne, niin sä teet hiekkakakkoja himassa. Siellä sä kuuntelet, mitä valmentaja sanoi, että niin kuin, ei mennä hukkaan kenenkään aikaa. Ja ennen kaikkea kukaan omaa aikaa siellä. Että sä ehdit tekemään sitten himassa hiekkakakkoja. Sieltä niin koita potkia sitä palloa, niin mä selvä. Muuten olisi tullut pitkästä siinä seuraava. Auktoriteetin kunnioitus oli hyvin, hyvin vahva ja näin. Urheilulukio menin itse myös kanssa, mutta siihen mä olen keskittynyt vähän muuhun kuin yleisurheiluun. Mä olen kaikkea koripalloa ja muuta vastaavaa. Olen kirisen isälle, että mä haluan pelata koripalloa. Lempinimi oli Airtime, kun lähti donkit ja muut vastaavat. Ja sillä sai enemmän huomioon kuin pituisikin tulossa. Niin. Isäukko sanoi, että siinä ei ole mitään tulevaisuutta Suomessa ja se oli sitten käsitelty se aihe siinä. Ja näin. Siinä 17-vuotiaaksi tuli sitten niin jalkapalloihin mukana erittäin vahvasti. Että pelasin siinä rinnassa, mistä kerättiin maajoukkoja ja muuta. Niin sitten se kääntyi mulla sillä lailla, että kun mä olin 13-vuotiaana, että mä pystyn piiloutumaan niiden muiden taakse, kun mulla on vaan kaksi vasenta jalkaa, että niin kuin homma ei toimi. Niin sitten mä olinkin 17-vuotiaana sillä lailla, että mä pelasin vuotta vanhemmissa ja näin, niin mulla oli oma tässä on kysynyt samaan aikaan, kun oli piirimestaruottelu, niin meidän joukkue hävisi sen piirimestaruottelun, mutta mä sain sitten kaksi kultaa omissa SM:issä. Niin kun mä tulin seuraaviin harjoituksiin, niin valmentaja kävisi joukkueen kasaan ja jätti mut siihen ulkopuolelle ja käännytti kaikki muut mua kohtaan ja sanoi, että tossa on mies, minkä takia me hävittiin piirimestaruottelu. Niin että sota ei yhtä miestä kaipaa, että mitä pelleillä on tää. Ja sitten se vaan niin kuin heilahti mulla siihen suuntaan, että mä en enää ymmärtänyt sitä, että jos mä teen kaksi maalia, niin me hävitään silti. Niin mä en, mitä te 10 muuta teette, että yritätte piiloutua sinne. Mentaliteetti oli vaan siihen omaan teemme. Parempi olla vaan vastuussa omista teosta, ja sitten se meni siihen. 21-vuotiaana oikeastaan mä ajattelin, että hei, että mustahan voi ihan oikeasti tulla urheilijana, otan, että mä yritin ensimmäisen kerran 8 metriä. Niin kuin, että tästähän voi niin kuin tulla jotain, että siinä vaiheessa arvoisin kun siinä, että niin kuin, Mutta mä olin kuitenkin elänyt koko ajan semmoista elämää, että se oli urheilijan elämää. Ei mulla ollut mitään, niin kuin, mulla oli kaikki rutiini ja se, että niin kuin urheilun ehdolla tehtiin ja mentiin ja muuta, niin se oli mulla sitä ainoa elämää. Että mulla oli paljon kavereita, kenellä ei ollut urheilua niin pelastavana tekijänä, että niistä moni kasvaa koiran putkeen, moni on käynyt linnassa ja tehnyt kaikki rötökset ja näin, niin mulla oli aina. Mä pystyn sanoa viikonloppuna, että sojumme täytyy lähteä, kun on jotain säällä, että mulla on turnaus huomenna, taikka mulla on SM-halli Kuortanella, mä lähden kädet yli. Niin urheilu oli semmoinen pelastava kentäkijä tietyssä mielessä, koska nuorena sitten sählää kaikkea ja jäädään. Selvä. Tullaan tuota, vähän otetaan sieltä menestyspuolista kiinni. Semmoista selkeää huipulle tulemista. Laura, ensin
Se oli ylläri, mun ensimmäinen EM-bronssi silloin 2008. No, siis sanotaan, että olisi varmaan suurelle yleisölle, mutta ei se itselleen sitten. Silloin kuitenkin tiesi sen oman tasonsa ja mulla oikeastaan mikä oli mun onni, niin mä jouduin pari vuotta siellä niin kuin juniorisarjassa vielä kyteen sitä näyttämisen halua, että mulla oli siinä niin kuin 16-17-vuotiaana jonkun verran just jotain, no jotain vähän loukkaantumista ja muuta ja vähän tuntui, että se niin kuin pysyy sillä lailla, että olisi pitänyt tulla vielä se viimeinen semmoinen sysäys niin kuin kehityksessä, niin silloin oli vähän semmoista tasapaksua ja jopa miettii, että no mitäs tässä nyt, että olisiko tämä tässä. Ja tota, ei mut sit päätti, että nyt kaikki peliin ja tosiaan niin kuin sillä lailla, että mä ensimmäisessä naisten SM:issä olin jo hopeella, mutta sitten mulla ei ollut jotain aikuisten KV-näyttöä, niin mä en sen takia päässyt EM:iin edellisenä vuonna. Että siinä kävi sillä lailla, että mä olisin periaatteessa taitojeni puolesta päässyt joukkueeseen, mutta sitten näiden sääntöbyrokratioiden takia että en päässyt. Niin sitten toisaalta se oli mun onni, että sitten mä tiesin, että kun mä seuraavana vuonna päätin, että mä muuten sitten oon siinä EM-koneessa ensi vuonna, niin sitten tiesi, että okei, että Korven Kiira oli ottanut niin kuin mitalin sinä edellisenä vuonna ja tiesi sillä lailla, että siihen on mahdollisuudet, niin sinne oli aika itse asiassa sillä lailla helppo mennäkin. Että joskus semmoiset, jotka voi tuntua maailmaa kaatavilta, että ei pääse johonkin vaikka, niin sitten aika montakin juttua on tullut sillä vastaan, että sit tai tällä jälkikäteen kun ajatellen, niin sillä on aina ollut jo tarkoitus, että kyllä se sitten oli se ja paljon, niin oli sitten taas muutama niin seuraavalla kaudella. Vai olisiko voinut olla niin, että sä teit siinä sulta onnen, että se ei tullut itsekseen? No, niin no siis toi on kyllä toinen, mikä mulla on ollut, että sitä niinku urheilija, silloin se joku päätähtäin, niin siinä varrella niinku, sä ihan sikana pystyt tekemään sillä omalla psyykkeellä siihen. Et esimerkiksi mä olin vähän semmonen, että vaikka mä olin hyvässä kunnossa, niin mä jotenkin alitajuisesti annoin itselleni anteeksi jossain näyttökisoissa, kun mä tiesin. Siis sitä on vaikea sanoa, mutta mä sain aina itsestäni sen 100% siellä, kun se veitsi on purkulla ja saat siellä niinku yksin jäällä EM- tai MM-kisoissa tai olympiakisoissa, kun sitten, että mä tiesin, että mä oon hyvässä kunnossa ja mä olisin voinut ihan hyvin tehdä jonkun rutiinisuorituksen jossain näyttökisassa, mutta sit helposti niin kun tuli joku epäonnistuminen, että toi on vähän sillä lailla, että oliko se sitten, mutta mulla se on ainakin ollut aika jännästi sillä lailla, että sitä niin jotenkin alitajuisesti antaa itselleen vähän semmosia hengähdystaukoja jossain, mikä ei ole sit niin tärkeä, kun se on se, että on ollut siellä niin kuin päätettäjä. Saanko tästä, missä no, jotenkin? Se EM:ssä onnistuminen silloin, niin oliko se sulle selvä merkki siitä, että sulla on mahdollisuudet vielä, niin kuin, vielä parempaa? Seuraavana vuonna tuli sitten Euroopan mestaruus. No joo, sitten oli mun mielestä tosi semmoinen aika helppo jatkumo sitten seuraavalle kaudelle. Et se oli selkeästi, niin kuin, että tämä kausi oli semmoinen, että mä haluan sinne ensimmäisiin arvokisoihin. Niin, ja sitten oikeastaan kun meni sinne, niin okei, no mikä sun tavoite? No mitä? No sitten kun se oli mennyt hyvin ja itse asiassa MM:ssäkin meni sitten vielä ihan ok, sitten tuli seuraava kausi, niin se oli oikeastaan ihan siitä alkukaudesta, kun oli tiedossa, että ne on kotona. Ja itse asiassa Tommikin oli meillä. Sä olit puhumassa, sulla oli ollut hyvä kotikisa, voitit silloin pronssia, niin sitten tulit meille kertomaan, miten sä valmistaudut ja muuta. Ja ihan hyvä sparri oli, että tuli sitten meilläkin menestystä. Että niin, se kotikisa sitten, niin se ei tullut mitenkään muutakaan, että kyllä mä tiesin, että siihen ihan kultamitaliin on kaikki mahkut. Mutta ei se niin kuin näin vaan tapahtunut, että kyllä se sit selkeästi, kun se oli se kotikisa ja kultamitalin tavoite ja kaikki, mikä nyt voisi niin kuin pistää jalat aika
aika spagetiksi siinä sitten itse siinä tiukassa paikassa, niin kyllä siihen sitten lähdettiin ihan sieltä alkukaudesta valmistautumaan, että se oli aika semmoinen erilainen prosessi kuin ihan jokin peruskisaan, mutta onnistunut prosessi kaikin puolin, että lopputulos oli onnistunut. Täytyy myöntää. Tommin välillä 8 metrin raja rikkoutuminen silloin 21-vuotiaana, se oli sulle iso juttu. Joo, oli ja se tuli myös erikoisten vaiheiden kautta, mutta se oli tosi hieno juttu. Ja ehkä iso juttu siinä oli se, että mä olin ensimmäistä kertaa Kalevan kisossa viivalla 21-vuotiaana. Mä olin sen rajan tehnyt kuitenkin jo ensimmäisen kerran 17-vuotiaana. Siinä tapahtui kaiken näköistä. 17-vuotiaana olisin päässyt Kalevan kisoihin, mutta silloin kysyttiin, että haluanko lähteä Lissaboniin nuorten Euroopan olympiafestivaaleille vai meikö Kalevan kisoihin. Totta kai mä lähdin Lissaboniin. Sen tietysti, että Kalevan, että ensi vuonna mä oon Kalevan kisoissa ihan varmaan, mutta se antoi kuitenkin sitä niin vielä odottaa siinä. Näin. Mutta siinä Lissabonillakin oli sellainen merkitys, että se oli mun niin ensimmäinen oikein kunnon arvokisa, niin sanotusti lainausmerkeissä. Mä olin siellä neljäs. Mä sain lempinimen Nesta, ja niin se seurasi mua 2005 vuoteen asti, ja silloin mä vaan niin päätin, että nyt mä pääsin yksinkertaisesti tästä ikäisestä voittaa, että ei ikinä niin enää siihen, että melkein, että EM-halleissa 2005 mä jäin 2 senttiä bronssimitalista, ja hammasta puhdeen ja itkua vääntää, ja sanoisin, että siinä haastattelussa kisoyhteisessä, että Helsingissä näin ei tule enää käymään, että se on nyt päätetty, että toki se prosessi oli pitempi, mutta se oli niin se loppu. Lopullinen katalyytti, minkä sai sitten sen reaktion niin totaalisesti kääntiin, että nyt ei enää vain kerro. Kaikkiaan se ei enää suotava, että vain 8 vuotta ollut Nesta. Ehkä hitaalle hamalaiselle sekin, että rupeaa riittämään siinä ja näin. Ei pääse heti rajasta niin sitä henkistä merkitystä, kun mennään siinä mielessä eteenpäin, että sanoin tuossa, että siinä oli muutama steppi välissä, toki ennen kuin Helsinkiä, mutta sinulla oli päättää menestyä siellä. Ja se oli huikea kisa. Se oli aika... Oli, mutta niin kuin Lassekin puhui tuossa, niin Laurakin sanoi, niin se, että se näyttäytyy niin kuin yhtenä kisana niin kuin aikajanalla, että nyt aivan käsittämätön onnistuminen tuolla, mutta fakta on kuitenkin se, että se polku, mikä siihen kuljettiin, niin oli just se, mulla oli EM-halli, kun sitten se, että mä hyppäsin 2004 vuonna Ruotsissa, tuossa 8-15 vasta tulee. Ja siinäkin kautta hyppäsin muuten hyvin, niin se lähti jo sieltä liikkeelle. Ja siellä mä päätin niin Ruotsissa tulossa, että mulla vaan jäi elään päähän sellainen ajatus, että jolle mä nyt teen asioita hyvin, niin ei tule tapahtunut yhtään mitään. Että jokaisessa harjoituksessa se vaan oli sellainen ajatus, että jolle mä nyt jaksan tätä ja jolle mä keskityn kunnolla, niin sitten mä en voi menestyä Helsingissä. Se oli ihan sama, että jos oli vaikka aamu rasvanpolttoreeni, niin jolle mä en tee tätä kunnolla, mä en voi pärjätä Helsingissä. Sitten jos oltiin vaikka viihteellä kavereiden kanssa, niin että otanko mä Pepsi Maxia vai Pepsi Maxia ja sitten jotain muuta, niin mä ajattelin, että jos mä nyt otan Pepsi Maxia tai muuta, niin mä voin menestyä Helsingissä ja mä olin automaattisesti. Se oli koko ajan semmoinen niin kupla, joka pyöri vaan niin päässä, että nyt se vaan tapahtuu yksinkertaisesti, että tämä on tehty näin. Mutta mä olin tekemään mentaaliharjoittelua 1 vuonna ja sekin oli tietysti semmoinen, niin kuin, että niin itsensä ohjaaminen ja ohjautuminen tiettyä asiaa kohti ja kuinka sitten toimitaan. Ja näin, ja sitten se auttoi Helsingissä hirveästi siinäkin tilanteessa, että mä kävin ennen kisaa, kun mä menin mentaalireeniin siinä, että nääripäät läpi, että niin kuin huonoin skenaario on se, että mä astun finaalissa 3 hyppyä heti ylittäen, ja mä haluan kansakunnan pelletäkästä, se on se, että niin kuin mä vedän vaan voitosta voittoa ja lopussa taistelen niin kuin kaikista korkeimmasta sijasta ja muuta vastaavaa. Mä menin ne tunnetilat läpi siinä ensin niin kuin fyysisen rentoutumisen kautta, ja sitten menemällä sisäiseen huoneeseen, mutta yksityiskohtina on turha mennä, mutta kuitenkin niin olin sitten Helsingin MM:ssä, niin finaalissa niin mulla oli 2 yliastettua alkuun finaalissa. Ja siinä vaiheessa mulla meinasi tulla semmoinen, että sydänkurkkuun, että helvetti, että tää on nyt tää tilanne, niin kun mä olin käynyt sen läpi, niin se nousi pintaan, sitten se meni saman tien ohi, että mä sain keskityttyä siihen olennaiseen. Se oli niin kuin oikeastaan koko uuden aikana se, että aina arvokisoissa, jos oli ollut vaikea kausi ja muuta vastaavaa, niin pääsääntöisesti mä tein siellä kuitenkin ihan kauden parhaita suorituksia usein karsinnassa, kun viimeisellä vasta pääsi finaaliin. Näin, että siihen kulminoitu toki niin kuin monen monta asiaa. Eikä se tietenkään niin kuin yhtään ollut haittaava asia, että mulla on uralla ollut
2000-luvulla niin neljä kausia, 2001-2005. Kaikki muut on ollut enemmän tai vähemmän rikki. Että se tietysti, että niin kuin Lassellakin, että välivuodet oli ongelmia ja muuta, niin, mutta sitten kun tuli H-hetki, niin siihen on terveyspätkää näin. Että mulla kävi ihan niin kuin samalla lailla ja siinä tuli niitä. Toki muutenkin tuli sitten vielä hyviä tuloksia, jos huomennettuisi paremmin senkin jälkeen näin. Mutta niin oli oikein semmoinen niin terve ehjäkausi, niin oli 2001-2005. Joo, niin se pistää niin kuin miettimään ihan. Hän on pannut Suomen ennätyksen 8-2-2 kahteen kertaa sallituissa olosuhteissa ja 8-4-1 myötätulossa. Jäin miettimään, että mitä teet erillä rahkeissa, on varaa? Olisin siinä ollut tietysti paljon enemmänkin varaa, mutta niin, se on monella muullakin ollut, että mä en ole missään nimessä ollut Suomen lahjakkain hyppäjä kautta aikaan, että vaikka se tulos on sitä luokkaa, niin mä oon kokonaisvaltaisesti paras. Musta on pidetty parasta huolta, siis se huolto ja näin just. Mä ensimmäisen kerran sanottiin, kun mulla tuli 2002 vuonna välillä pullistuma, että nyt miten yleensä sulla on hypyt, hypättyä ja muuta vastaavaa, niin sieltä kuntouduttiin. Ponnistavasta ajasta meni kaikki nivelisteet poikki ja pystyi nousemaan päkeelle kunnolla vasta vuoden päästä, oli 98 vuonna. Niin tämmöisiä tapahtumia on ollut paljon, kun on muista niin lihasvammoista ja näin. Niin huoltotoimenpiteet on ollut niin ensisijaisia, että ne on niin kuin sillä mentaliteetillä hoidettu, että kun mä nyt hoidan tämän hyvin, niin siinä vaiheessa, kun mulla on numerolappu rinnassa, niin ne ei saa enää muistuttaa itsestä. Ja näin se niin kuin meni meikäläisen uran aikana, että äärimmäisen paljon kiinnitetty huomioon. No niin kuin Norosu Mika sanoi MM-kisan haastattelussa, että ei se ole olennaista, että kuka reina on 4 tuntia päivässä eniten, vaan että mitä se tehdään se loppu 20 tuntia. Ja siihen mulla panostettiin aivan älyttömästi. Se oli kokonaisvaltaista, oli psyykkistä ja sitten se oli fyysistä, että mitenkä niihin asioihin painotettiin, ei uskoisi, mutta niin se vaan. Laura, 2010 toistaiseksi Suomen ainoa MM-bronssimitali naisten yksin luistelussa. Oliko se silloin mun elämässä kunnossa? Olin mä. Siis pitää sanoa, että Vancouver kausi, niin olin elämäni kunnossa. Kyllä kovaa jälkeen se teit olympialaisen. Sitten valmistauskilpailussa niin huikea onnistuminen. Ja sen jälkeen tietysti tuli terveyden kanssa, jalan kanssa ongelmia. Siis joo, että sitten siitä alkoi semmoinen oikeastaan ketju, siis sehän on yleistä, että sitten tulee ensimmäinen, niin se sitten, että mikä semmoinen ensin tuli, Akillesjänne tuli seuraavana kesänä, eli se niinku kevät meni siinä totta kai vähän niinku palautellessa kaudesta, mutta kuitenkin sillä ei hirveällä innolla, että joo, että tästä tämä nyt vaan jatkuu tämä hyvä kunto ja sitten kesällä alkoi niinku se akillesjänne ja sitten siitä niinku pikkuhiljaa entistä enemmän leireilläkin sitten kipeytyi ja meillä voin sanoa, että on yksi niistä vielä sen ikäluokan luistelijoista, jotka joutuivat kärsimään siitä, että mikä se on ollut se mentaliteetti kaikkea huoltoa kohtaan niin kuin sanotaan nuoruusikä, että ei meillä sanotaan, että vielä niin kuin junnujässä, niin mä kävin hieronnassa silloin, kun siltä tuntui tai kävin jossain fysiolla tai lääkärillä silloin, kun joku alkoi sattumaan ja sitäkin ehkä kesti vielä, yritti kestää muutama viikko, että kyllä niin kuin ihan huikea matka onneksi ollaan tultu siitä, että mitä se sitten on, että nykyään, että kyllä nykyään niin kuin luistelussa esimerkkinä se, että meillä ekan kertaa tuli kisamatkalle fysioterapeutti, se oli Helsingin EM-kisat, koska se oli kotona, niin ei tarvinnut maksaa sille mitään. Ja sitten seuraavana vuonna se vielä tuli EM-kisoihin, koska oli vaan Tallinnassa, että sinne oli kuitenkin niin kyllä halpaa tulla. Ja no totta kai Vancouverissa sitten oli, mutta sillä lailla, että kyllä se huolto vaan nykyajan niin huippu-urheilussa, niin silloin ihan huikea rooli ja just ennaltaehkäisyssä, että sitä ei ole meillä luistelussa kyllä ollut. Mutta siis joo, tuli akillesjänne ja sitten seuraava kausi pukkas päälle, niin hirveällä kiireellä sitä yritettiin hoitaa ja hirveästi halusin niin kisoihin, niin sitten oli yksi kisa ja se peruttiin ja seuraava kisa oli tulossa ja no okei, sekin peruttiin ja
sitten loppujen lopuksi päätettiin, että okei, ei tästä tule mitään. Että nyt niinku kuntoutetaan kunnolla ja jätetään tämä kausi välistä. Ja se oli mulle vähän hirveä semmoinen, että maailma kaatuu päälle. Ja no siitä sitten jotenkin selvittiin, mutta kuitenkin sitten loppujen lopuksi seuraavakin oli pikkasen semmoista hätäilyä, että sitten alettiin taas treenaamaan. Niin sitten se meni sitä, siis uusiutui tämä samaakin sen ja sitten sitä alettiin hoitaa kaiken maailman. Siis tuli ympäri Suomea ja maailmalta ja joka paikasta siis semmoisia, että teet tätä, tämmöinen uusi tutkimus, tämmöinen uusi hoitomenetelmä. Ja siinä alkoi sitten olla jo niinku urheilijakin ihan pääpyörällä, että mitä tehdään. Ja sitten oikeastaan sit loppujen lopuksi se meni vielä mun tuonne hermokudoksiin, että ne luistin tulee tällä ja siitä menee hermot ja se akillesjänne. Ja oikeastaan se sitten oli semmoinen viimeinen tikki, että kun se meni niin hermokudoksiin, niin sellainenhan sitten tosi hitaasti lähtee siitä kuntoutumaan. Että siinä vaiheessa mulle tuli itselleni sitten semmoinen stoppi, että alkoi miettiä sitä uraa taaksepäin, että mitäs kaikkea siellä on niinku ollut. Ja sillä lailla aloin pohtimaan sitä, että nyt tuntuu, että ei niinku... Siis se, että sitä, oli sitä kuntoutusjaksoa ja sitä mattoa oli vedetty monta kertaa jalkojen alta. Ja sitten kun tietää, että se lähtötaso on täällä, kun se on ollut täällä. Ja sitten realistina tietää, että mitä se vaatii niinku tuntimäärällisesti ja toistomäärällisesti. Ja niin kuin motivaatio on ollut kannalta se ipuaminen sinne tänne. Niin sitten ihan realistina aloin pohtimaan sitä, että jos jättäisi sitten, että tuntuu, että oli oikeasti sekin on jotenkin urheilijan niin tärkeä, että miettii, että mikä on se mun motivaatio lähde, että mitä mä vielä, niin kun mulla oli aina, että Sotsiin asti ja sitten mä haluan niin kuin muuta, että ei nyt luistelijoitakaan ihan hirveästi näin siellä 2-5 jälkeen näy, että siellä urat on lyhyempiä, mutta mulle se sitten alkoi siinä valkenemaan, että ei hitto, että olen voittanut niinku Euroopan mestaruuden täyden kotiyleisön edessä ja oli niinku Vancouverin kokemus ja M-bronssi, mitä en ole siinä niinku kuvitellutkaan. Niin sitten se kaikki muu, mitä siltä oli saanut, niin se oli mulle aika semmoinen reaali päätös, että hei, että mulla on opiskelupaikka ja mä voin tehdä kaikkea muutakin. Että sitten oikeastaan sillain, vaikka se näytti jotenkin hirveän dramaattiselta, mutta itselleen se oli loppujen lopuksi tosi semmoinen helpottava ja helppokin päätös. Ei tietenkään, mä en sano, että se prosessi siinä. Siis sehän oli hirveätä vuoristorataa, kun se teki sitä lopettamisprosessia ja päätöstä, mutta sitten kyllä huomasi, että kyllä se mun kohdalla olisi oikein. Mutta voin sanoa, että ehkä joku kunnianhimoisempi urheilija olisi vielä jatkanut ja jaksanut vielä sen pari vuotta ylipäätöksiin, mutta sanotaan, että mulle riitti se, mitä mä sain. Luisteletko kai unissa? Näin painoja vielä. Näin tosi hirveitä painoja, että mä oon yhtäkkiä se arvokisoissa ja mä oon sieltä, että ei, mä oon enää harjoitella. Mitä sanoit, mulle kyllä semmonen hyvä juttu oli sitten näytökset, että se on niinku sillai, jos sä oot huipulla, niin sä saat niitä kutsuja ja sitten monet niitä kyllä sitten tekee, että ihan taloudellisestikin mä pystyin sitten ihan keskittyyn opiskeluun muuten ja sillai kuitenkin luistella. Kyllähän se luistelu, mä käyn edelleenkin jäällä ainakin kerran viikossa, että mä edelleen ei sitä pysty lopettamaan, että se on kuitenkin niin oma tapansa liikkua ja sillä tavalla, niin kyllä sitä on varmasti sillä lailla kaivannut, jos se olisi mitään sykseen. Kiitos. Tommi, tämä on mun viimeinen kysymys sitten, te voitte valmistautua muutamaan kysymykseen, meillä ei ole kovin paljon aikaa. Kuitenkin sulla on lyhyt aika siitä, kun sä oot tehnyt sen päätöksen lopettaa huippu-urheiluuran. Mikä oli sun oma juttu siinä? Mikä oli se tietyllä tavalla, millä sä jaksoit oman niin kun tehdä ne kovat harjoitukset, olla nuorettaa sitä urheilijan elämää? Oliko se aina se, että mä en halua Helsingissä olla enää mestari vai
Oliko sulla joku semmoinen, mitä voit nostaa sieltä, mitä oli sun juttu? Se on ihan puhtaasti se, että pienestä pojasta lähtien niin meidän kotona suosittiin, tuettiin, kannustettiin lämpimästi hakemaan, niin kuin, kokeilemaan omia rajoja niin positiivisessa mielessä. Tuettiin urheilussa kovasti, että niin kuin, on hyvä, että harrastetaan ja muuta. Että siihen niin kuin, kasvatamatteeseen urheilulliseen ilmapiiriin. Mutta kyllä mä sen niin kuin, tiedostin, että mulla on soppalauhalla annettu näitä lahjoja. Ja se olisi kova vääryys olla käyttämättä niitä. Ja mä sitten niin kuin, kovasti nautinkin siitä. Ja niin kuin Laurakin just siinä, että siinä äärimmäisessä tilanteessa ja muuta vastaavaa, että jos sä oot ihan puhujapuolen välissä. Niin siinä oppii itsestään semmoiset asiat, mitä et vaan niin kuin simuloimalla yhtään mitään saa itsestä siitä. Että vaan olemalla siinä tilanteessa sä niin kuin oikeasti tiedät, mitä sä olet pohjimmiltasi niin kuin urheilijana ainakin, mutta se kertoo susta myös jotain ihmisenä, miten sä toimit, kun sä oot semmoisessa äärimmäisessä tilanteessa. Ja niitä vaan niin kuin jahtas, vaikka se oli ihan skeidaa niin kuin välillä, niin kuin Laurakin sanoi, että näkee niin kuin painaa sieltä, että mitä mä oon täällä. Mä oon nähnyt unia, missä mun kesken vauhdin juoksu, mulla on kumisaappaa jalassa. Näin ne antaa niin arvokissa näyttää, että mulla on kumisaappaa, mutta silti mä vaan koitan tsempata siinä unessakin sitä. Se on mennyt niin syvälle tuonne hiukseen alle se toiminta. Että kyllä vaan se, että kannustettiin ja motivoitiin. Ja tietysti sitten on se, että mä olin vaikeeta ja mä niin mietin, että ei millään jää sitten muuta vastaamaan. Niin yksi, kaksi sitä löysin vaan itsensä istumassa bussissa matkalla kohti kirkkohallia. Tää treeni ihan maan tasana. Siinä vaiheessa mun psyykes sanoi, että kiitos ei enää, niin roppa sanoi, että paas, mä tarvitsen endorfiinia, että ne treeni. Ne niin meni balanssissa siinä koko aikaa ja näin. Ja se oli vaan, mä toteutin sitä, missä mä olin ihan oikeasti hyvä, tiesin, että tää on kiva juttu ja nautin siitä. Ne pienet hetket, niin ne oli erittäin merkityksellisiä. Ja se oli merkityksellistä se tekeminen. Eikä se olisi ollut missään nimessä nyt, kun Laurinkin kanssa se istui, kun oltiin Lasse Vireneen ja Olympiakuntaan. Herra Jeesus, mitä mä ehdottaa näin. Mulla on hikinen bronssi. No, se oli hikinen. Se on hikinen ja siinä on kyllä itketty. Mua on hikoitu kahdesta paikasta silmistä ja roposta muualta. Niin se ei muuttaisi mun urheiluudella yhtään vähemmän merkityksekkään, kun mulla ei sitä bronssia. Se on hieno kruunu, se on aivan mahtava kruunu ja sen ymmärtää joskus. Mutta se ei ottaisi pois niin kuin yhtään sitä, että niin kuin mä olisin tehnyt sen saman työn ilman vuosi. Tässäkin salissa, kun on nuoria urheilijoita, niin mikä on prosenttimäärä, kun tulee ottaa arvokisa mitalliin. Toivottavasti se on mahdollisimman suuri, mutta todennäköisyydet siihen ei ole mikään valtava. Et sille, että joka päivä niin kuin, siitä tekemisestä, on se sitten kuntoutusta tätä, niin se, mulla on tasan yksi ainoa motto, ja sitä saa vapaasti riistää, on se, että kun mä teen asiat tänään hyvin, on tilanne huomenna parempi. Siihen se kaikki niin kuin pilkkoutuu. Se kaikki muu on turhaan niin sanomista, että kun sä teet tänään hyvin, tilanne huomenna parempi, niin se vaan on. Että siihen pitää panostaa niin kuin joka päivä. Ja Lasse sanoi, että okei, se nauttii niin kuin siitä, mitä se tekee muuta vastaavaa, niin mä olisin mennyt ihan piruttaa, niin mä kysyin, että Lasse, sulla ei ollut siis heikkouksia ollenkaan. Pelkkiä vahvuuksia, koska kyllä mä tiedän sen, että mulla oli heikkouksia paljon, ja niiden reenaaminen oli niin pikkelin päällä, mutta mä tiesin taas, että kun ne vahvistuu, niin sit mun ei tarvitse vaan luottaa mun vahvuuksia, mun sarviin, vaan että niin kokonaispaketti on vahvempi, että niin heikkouksia täytyy kehittää näin ja ymmärtää se sitä kautta, että ei se ole aina mitään herkkuu. Se ei vaan ole, ja, mutta sitten niin se, että niin kaikki mitä tulee, niin ollaan erittäin iloinen siitä. Ja kuitenkin sitä, että se nauti tulee sitä kautta, että sulla on vahet siihen ja sieltä tulee se palkinto. Se tulee ennemmin tai myöhemmin, mutta vaikka sitä ei tulisi, niin päivittäisellä tekemistä tekee asiat hyvin, niin se todennäköisyys on iso. Todennäköisyys, että se koetaan koko ajan parantaa, että se olisi semmoinen, että kun tulee se iso päivä, niin sä tiedät, että todennäköisyys on hyvä, että mulla on hyvä kausi, mulla on hyvä valmistautuminen ja muuta. Että se on sitä itseluottamista ja muuta, että rakennetaan se paljon semmoinen, että tänään on se päivä, että todennäköisyydet on paljon. Sitten se on loppuun, jaksaako pudottaa loppuun. Ihan, meillä oli tiukka aikataulu, niin mä en sen takia ole ottanut tässä puheeksi nyt siis valmentajia, Virpi Hortanaa ja Juhani Evilää. Siitäkin olisi riittänyt niin juttua, että kuinka paljon että ihan siis tarkoituksellisesti siitä valmennusprosessista en tässä ruvennut kysymään, koska aika oli tällä tavalla rajallinen, mutta nyt jos teillä on jotain sellaista kysyttävää, niin antaa se tulla. Minulla tuli mieleen esimerkiksi teidän kokemuksia valmentajista, niin
Mitkä asiat te olette kokeneet tärkeitä tai mitkä asiat omiaan valmiista on vienyt teille eteenpäin? Mikä on teille sellaisen tärkeitä, että teidän valmiita on tehty jotain? No, siis Virpi Horttana, mun oma valmentaja, mä olin hänen kanssaan siis 5-vuotiaasta sinne 24-25-vuotiaasta, että pitkä suhde ja se oli niin meidän vahvuus, että en mä sanoisi, että se kaikille välttämättä sopii, joillekin sopii oikeasti se, että vähän välillä vaihtaa maisemaa tai hakee uusia tuulia. Et meillä oli oikeastaan se taktiikka, että mä olin kesät leireilin muualla, että silloin hain niitä uusia tuulia ja sitten oli taas niin kuin entistä suuremmat innot tulla sitten sinne Espooseen kotiin harjoittelemaan, mutta samoin Virpi on aina hakenut hirveästi oppeja muilta valmentajilta ja on aika aktiivinen noissa kansainvälisissä piireissä, että sillä ei niin kuin olla todellakaan tällainen vaan oltu omillamme, vaan ehdottomasti se, että uusia tuulia pitää myös hakea, mutta mikä Vipessä nyt muuten, niin se on tosi niinku, siis pitää sanoa tosi temperamenttinen ja tiukka. Mulla on aina pitää olla tiukka valmentaja, että en mä niinku saisi aikaiseksi, jos se sanoo, että no tee vähän ihan hyvä. Ja ei vaan, se piti olla justi melkein ja sitä kautta se vähän niinku sitten siirtyi muhun itteenkin, että en mä aikana ole mikään perfektionisti, eikä se ole välttämättä hyvä asia urheilijalla olla ihan niinku semmoinen pereksantamaton perfektionisti, että kyllä sulla tietyllä tapaa pitää olla tilannetaju myös, mutta asiat pitää tehdä just eikä melkein silloin kun tehdään, että se oli ainakin mulle valmentajana niin kuin hyvä ominaisuus. Sama pointti, isä on ollut paljonkin. Se ei mennä mutulla, vaan niin kuin Hän koulutti itseensä ja semmoinen, että ei ollut siinä mielessä itsekäs, että oli tehnyt sen päätöksen, että siinä vaiheessa jos mun kehitys lakkaa, niin hän ei kysy hampain pidän kiinnusta, vaan niin kuin luovuttaa hedelmällekin toiselle. Että niin kuin, ettei sitä vaan, että sä oot nyt mun urheilija ja mun urheilijana sä pysyt ja pistät. Siitä oli kyse. Vaan niin kuin, just semmoinen, että tämä avoimen tiedonhakuus mahdollisimman laajalla skaalalla. Laaja näkemys urheilusta muutenkin kuin vain yleisurheilusta, erilaisista voimailulajeista, kestävyyslajeista. Sanoi aikoinaan, että minä olen hänen ravihevosensa, niin sieltäkin on jotain kokemusta ja muuta vastaavaa. Hyvin, hyvin laaja spektri kautta asioita katsoa, kuinka lähestyy, että ei me missään nimessä putkinäkö. Eikä halunnut keksiä pyörää välttämättä uudestaan, että jos joku teki jotain hyviä, näki siinä jotain hyvää asiaa, niin muottaisi sitä semmoinen, mikä toimi meikäläisellä. Näin se vaan meni. Ja lisäksi se, että armoton auktoriteetti. Pienenä junnuna oli, kun nämä isä ei valmentanut, niin justiinsa ne samaiset linnakuntit ja koiranputkut he kasvavat, niin ne jumman kautta tumpas tupakan käteensä, kun ne näki, että meikäläisen isä tulee, että nyt on niinku piiru irti kohta. Armottoman kova luu ja sitä kautta se niinku ansaitti, että se on ainakin mun elämässä, niin vaikka poikakoulua en ole käynyt, mutta isäukko on käynyt, niin se oli semmoinen, että vahvemman oikeuksilla näin. Että tietysti se on teräviä kulmia aika paljonkin ukossa, mutta sitten taas ammattitaito yhdistettynä siihen, että näyttöihin ja siihen, että se toimii ja siihen, että nyt kuuluu toimia, niin kyllä se sai toimia. Hei! Tässä vaiheessa kello on 20 ja meillä alkaa seuraava ohjelmanumero, eli vielä kerran kiitoksia Laura Lehtistö ja Tommi Heikki.